Ei, Mä, ei. siis mä oon jotenkin oletin, että mulla on 2 päivää äijän kanssa. Eikö? Aina, ainakaan minun mielestä. Mitä vittua? Ei, no kyllä emme. huomenna on Vali. Onko Eetu chatissa? Ootko tulossa huomenna? Mulla on merkattuna vaan tää päivä. Mahtava tilanne. On, mitä on. Ei vittu, ja vaimo laittoi viestiä. Varastossa on lepakko. Kiva. On tämä vittu. Laittaa siihen tsemppiä lepakon kanssa. Ei vittu, kaiken näköistä tulee vittu suorien lähetystä suoliin. Varastossa on lepakko. Kiva.